Tässä sun muut! Sillä se lähti vähän vihan. Ei vittu, se on sun molempi. Mitä pelaa? Mikä tän on? Ei pii, ei. Vielä mä liftaan, mä liftaan. Se kuolee, se kuolee. Ei vittu tää tiimi. Ei vittu, mikä krono. Mitä vittu mun silmät just todistu? Tää on vittu. Poini voi liikkuu siin. Mikä krono.